Jätkät, peli peli. Heti kiinni! Maali kohti vaan! Ei sitä keskeltä ne vapaan! Kaikki vaihtoo! Vatta kentälle puolustajat! Hyvä! Jere, tuu vaihtoo! Paulis tänne laittaa! Markus tuonne laittaa ja Niilo keskelle. Nyt Herenä joka jätkä, missä on omat paikat? On. Paulis Herenä. Selvä, okei. Okay. No niin, okei. Sinne vaan. Hyvä Santeri. Ottele vaan! Ottele vaan Rope. Hyvä Jonne. Menikö yli? Hei, kolmas vastu käänsi täällä! Vähän vasemmalle. Valmiina, Akseli. Sit valmiina. Valmiina, valmiina. Kaulis palloon. Hyvä, pura sinne vaan. Hyvä, hyvä. Ja pallo liikkeelle. Tässä jättä saattuu. Maalin Roope, valmiina. Hyvä syöttökappe. Hyvä. Akseli putoo. Tippuu. Hyvä Aulis, tarkkana. Kääntykää vaan, on käsissä, ei oo maalipotku. Juuri näin. Paavo puolustaja. Pojat, ylöspäin Paavo. Eiku Aapu, Niilo. Ylöspäin Niilo. Pallo, iske heti Niilo. Mene vaan, mene. Mene, Aulis ylös. Hyvä. Leveä. Akseli! Aulista pois! Hyvä Aulis, hake hake! Nopeesti yhden rajan ylimään, hyvä! Hyvä, hienosti! Nopee! Nopee vaan kappe! Maali Akseli! Akseli maalille! Aulis seuraa missä on pelaajia! Kiinni vaan! Mene Niilo! Ja sit maalille. Tää olis oma paikka. Paavo maali ei sit elähtä täällä käteen Jonne. Tänne laitaa, pistä jo. Valkoinen viiva voi tulla Jonne. Mikäs on paikka? Hyvä Aulis, ota se. Pois vaan Aulis. Ota vaan, vielä vaan, perästi. Pallo liikkeelle vaan. Hyvä Aulis, pii kiinni sitä kaveria. Aatu puolustaja.
Ja toinen pysyy pallolla. Mä olen heti valmiina. Roope lähtee ekana. Ei tuonne laittaa. Sitten se on nopeinen. Roope, Roope, varmistetaan, jos se syö. Otta heitä! Sila Roope! Hyvä Aappu! Otta selä takana on! Hyvä! Maali kohtialle! Mene nyt tuon! No niin, rohkeasti vaan! Otta heitä! Keskiviivan läheltä heitä! Hyvä! Ja nyt maali! Otta liiku. Tekee äiti hartia. Tässä palloa Jere. Lähemmäs palloa joku. Aapo. Nyt Roope tyyjätilaa ja pyydä. Kiire on alas. Puolustaja. Hyvä. Anne vastaa. Hyvä. Hyvä Jonne. Jere, mikä sun pelipaikka on? Paavo tuonne laittaa hyökkäämään. Sitten Roope lähtee taas heti. Paavo! Tästä vaan päällyä. Tästä Roope. Markus, sulla on siellä se lähtee. Aapo, tänne näin, tule jo! Hei, mä pesin sieltä, ylöspäin. Aapo! Päälle jo. Paavo maalille päin. Roope yksi seuraa Jere. Seuraa Roope pallonkin. Lähemmäs Markus pallo. Aapo tulee nyt sun selän takana. Markus maalia kohti, omaa maalia kohti. Ja pallo on nyt. Aapo. Me on sieltä nyt se kiinni. Katse liikettä vaan. Vakatte. Aapo vaihtoo. Aapo. Sitten vapunainen rajusti pallolle. Valmiina Roope. Hyökkää palloa kohti. Palloa kohti vaan ja lapikas palo. Siihen vaan! Kurassa pois! Hyvä! Hyvä! Siihen vaan! Hyvä Jere! Vielä Jere! Laske kasvaa. Hakko vaan eteen. Jere, muista omaa paikka. Yksi päälle ja muut ottaa sen vapaa pelaajan takaa. Ei se rakennu, vaan siitä pikkuu. Lippis! Lippis!
Eikä pitääkö vaihtopenkillä niitä lippaattuja päässä, niin ei jää tuota kentälle mennä. Aapo valmiina, tulee jo! Meillä valmiina menemään tänne lailla. Hyvä. Markus alastaa ei kävele. Sinne. Akseli ryntää. Loistava syöttö Santtia mukaan. Siihen. Noin! Hyvä syöttö Santtia. Hyvä laittaa. Se pelaajia lisää? Niilo. Niilo puolella. Hei, laitatteko se lisää vai otetaanko me pois? Kumman te haluatte? Ei mennään näin vaan. Niilo. Puolustaja. Ei kun tuo Paavo puolustaja. Paavo puolustaja. Siinä aloittamaan vaan. Paavo. Paavo. Mene, mene, Iida. Tähän juostaa jo. Kerta maailman pallo. Kovat syötöt vaan Jereen! Hei. Nyt Paavo tänne maalivahin ja pallon ja maalin väliin. Paavo! Jere! Kun syötä hyvää, nyt sä kuulisit turhaa siihen. Hiina ylöspäin siellä työkkäällä. Niilo kanssa. Reunaan. Akselin vaihto, Brokkopasumus. Paavo vaiholle, noin Leo kentälle. Paavo! Siihen tulee! Näin, hyökkä lähtee. Ele Aapo! Juoksee! Ota pois! Mä väliin vaan sitten! Mikä? Mikä on? Jere
Niilo vaihtoo. Jatko!
Aulis kentälle. Keskelle hyökkäämään. Innuro, ota Markus lähemmäs puoleen kenttään tänne. Vaikka on puolustaja, niin voi liikkua. Kato palloa. Lähemmäs. Heitä vaan, Joni. Heitä. Hyvä. Ja uudestaan. Aulis lähemmäs palloa. Maalipotku. Ei liian kauas. Toni lähemmäs palloa. Aulis, sulla on keskellä paikka. Pudota kasaan. Hyvä, Aulis. Nousee vaan. Hyvä. Pallo liikkeelle. Hyvä. Sinne vaan, Roope. Ohi vaan. Hyvä, Markus. Hyvä. No niin, nyt tehkää maali. Alava. Kasper alaspäin nytte. Kääntyy palloa meidän heikko. Lähemmäs palloa, Aulis. Lähemmälle palloa. Heitä vaan tuon, heitä. Hyvä. Joni ja Luka vaihtoo. Onni kentälle hyökkäämään tuonne laittaa. Saavo tuonne laittaa hyökkäämään. Vielä vielä! Saavo mene kentälle. Hyvä Aulis. Menkää kentälle, siellä on peli menossa. Tässä jatketaan. Top. Reilusti tänne eikä. Pääsit kyllä eteenpäin. Jos se vetää sulle käsittää, niin niitä on pula. Mikä paikka sulla on? Vaikeet. Hyvä Aulis. Kasper. Kolme vaan reunaa. Nyt näin. Sitten he pystyvät maaliin. Hyvä. Keskeltä he vaan maassa vaajattiin. Siitä vaan! Mene vaan. Saat. Punaisen heitto. Hyvä yritys. Roope vaihtoa. Hyvä paikka Aulis. Aapo. Hirvet auki. Palo liikkeelle, Jere. Kulta liikunta. Hyvä, nopeena maa. Akseli maali kohti! Niin. Hyvä. Onni palloon! Otta täällä on maali eissä sinulle. Onko Paavosta kiinnostunut? Akseli lähtee heti. Mene kentälle tänne laitaan. Apu,
Kusti, ota pois vaan. Loppu asti vaan. Sähinää vähän kappaleen. Isi laulaa tuolla päällä. Hyvä pojat. Lopuksi. Ai joku. Ja Paavo. Mitä pois? Vähän niinku päivällä. Parasta aikaa. Thank you.